Joo, öljyn lasku on seuraava vaihe tässä asiassa. Toyota teki hyvän työn ja toi meille uuden auton. Soppiko siinä? Soppiko siinä aika paljon. Liimet roskat pois. Ailuska! Kanat on koko ajan kaverina. Ailuska, nyt mie tiiä mitä työ haluutte. Työ haluutte jotta hyvää, niinkö? Oiskohan tuolla isin toimistolla mitään? No niin, kyllä työ niin uskollisena olette siinä ollut, että ottakkehan siitä. Vähän keksiä. Kukko kahtotakahan, kunhan nyt kanat saa ensin. En ne nyt kukot ekana ota. Niin. Yksi siellä pahana haukkuu. Eikö ota? Se on tullut taasmyntärin mäntä tulee jäänyt pohjaan. Se vaan se palilleen. Niin. Ei näkyy yhtä. Nyt tulee joku. Ja tämä. Niin, se voi olla se mäntä jäänyt sinne pärille, se vaan se poliin liikkuu hermottomana. Niin jää. Niin kuin se on kuivana ollut. Se on kuivana, jos se kuuluu tässä pohjaan, niin tuota se... Sillepä minä rämsäätte, niin se... Ja kun se saa se öljyt pois. Se veit on niin, okei. Uudet öljyt. No niin. Sittenhän se kiusata tieltä, ei siinä tule tarttia. Startin kiusausta. Ja, niin, eikö se ollut ihan, olihan se manuaalikeppihän manuaali. Siinä oli. Manuaalikeppi. Manuaalin vaihekeppi. Ja vaihekin. Näkyykö se siinä? Kyllä se tuossa. No se on niin ylhäällä ihan. Ei sitä voi mitään. Pitäisikö vähän tuota... Herätä sähkö ottaa, mutta ei tuota... No niin, älähän sano. Siitäkö siellä käännetään? Tarttihan henkin herriä. Anni siihen starttiin. Se ei vaan kun on tuota... Sehän on pelova. No pelova. Se ei voi olla pelova, mutta onko sanoo se ei tarttu. Sanoko? Sano. Kukko sinun se ei tarttu. Jaa, no mutta... Tartupa, kun tuo on vähän sorkki. Niin... No, se on. Ei uskata aina olla tarttumassa. Niin. Ihan kuulosti, että purisustakin on. On, kyllähän tuo jo... Ei muuta kuin tuli. Eikö siinä matkallakin ollut jo, jotta apua olitte antanut jollekin? Niin... Kyllähän se... Niin. Elä on se eessä, jos sinne vaikka onkin vaihempana. Semmoinen problema, että kaasujummi. Kaasujummi. Kaasun jäpi pohja, jos tota... Jaa. Hui, se on pelottava. Rynkejä. Lähtee koko auto karkuun meiltä. Ei, se pitää panna kyllä, ettei jumi. Niin, no totta kai. Rynteen vaan muuten. Niin. Joo, se on niin hyvä halku tartti, kun se on niin ihan yllällä. Joo. Se kohta käypi. Käypi, kyllä. Ei se uskalla olla lähtemättä kääntiin. Ei se uskalla.
ei uskaltanut olla tarttumata. Niin. Ihmeellistä. No ei se tarttu. Niin. No. Mutta eipä se ole tietysti, jos on vain avaimesta kääntänyt, niin jos siinä on jotain pitänyt tehdä sille startille. Niin se on vähän härmä sitä. Niin. Kyllä. Ei vaan ilman YouTube-videoita olisi tätäkään autoa tähän saatu. Vai mitä? Mikä? Että ei olisi ilman YouTube-videoita tätä autoa tähän saatu. Ei, tämä on siellä. Ei me olisi tiedetty, että tämmöinen auto on olemassa ja kaupan. Kun eihän tämä ollut sille varsinaisesti sille missään myynnissä. Että... Tämä on sille vissi ollut, kun joku oli käynyt kaartumaan. Ai jaa, se on joskus ollut. Minun mielestä se oli vähän silleen tota, puskaradion kautta ollut. Joo. Nyt se puskaradio tavoitti meidätkin. Joo. Kokkeillaan kakkeillaan pallastu. Se varmaan nyt ainakin vaikutti, että se herkken tuolta. Joo, me ollaan vähän pois eestä, kun se hyppää takaisin tuohon. Pallo. Kauhea tuo, jos ajaessa jäisi päälle. No se on se kyllä paha se rynkän jää. Niin, minulla on kerran jäänyt eskortissa. Niin. Eskortti oli semmoinen tietyllä ilmoilla, sen niiputteli. Ui, hitsi kun lentää. Eikä tarvinnut tai ei tarvinnut. Ei tarvinnut. Ei tarvinnut. No nyt se lähti. Ei. En kuule koskaan sitä, että ei käy kaikilla. Niin alussa kyllä oli silleen. Yrittää jumia. Suikutussuutinta yrittää jumia. Suikutussuutinta? Niin. Selviähän se väkisin, kun on niin kauan ollut kylmillään käyttämättä. Onko? Tuo on parannut itseään. Niin. Joo. Niin, tämähän on hyvä moottori.
kuulemma. Miekin tässä kun paraskin asiantuntija. Eikä tätä hyvässäni sinun asiantuntemus. Valokko, vilkutaan vielä. No, entäs vilkut? Vilkuta. Molemmat toimivat. Käsivilkut. Täällä ei näy mitään. Oho, vilkuttaa. Entäs tänne? Oi, vilikkuu! Ei kun ajol. Hei, minkä näköinen se on? Missä se luukku oli? Tää on tämmönen. Joo. Sähköt pelaa. Ei, eihän se nyt se... Mene niin, ma. Joo. Siinä on ikkunatkin pelottu. Ne ei tajaa ihan niin, ma. Ellaa. Oho, katooppa. Tuolta auki jää tuo apumiehen puoli. Eläkös tuo viimeinen nekkuva toimi? Se olisi lajissa ensimmäinen setrikki, jossa ei toimisi lasinnostimet, kun ne on aina toiminut, vaikka olisi kuin huono ollut, mitä on tullut joskus aikanaan kippureen. Niin. Mikäs se on? Nappula on jumissa, tää on ovenlukko. Katooppa. Jotain korjattavaa. Jotain korjattavaa. Niin. Tässä se nyt on, kun se pitäisi olla. Niin. Tähän tulee ihan selvästi tuonne kapperinkin on vähän. No. No niin, tässä ääneet on. Tähän sillä lannuen nyt vähän liukkeemmat. Vähän tähän niin oikein. Vähän tahamme se alas. Luihakasti toimii. Tää loppu sulta ne aine. Jos se on poveri, niin on tuota sopinut oven lasit poikkaa tuosta muille, ettei lapset rämmikkeen. Niin. Aa, niin takalasit. Niin, no. Niin. Sitten on tämä automatic aukasi. Noin. Niin. Joo. No onpa. Mitäs täällä takana on sitten tietysti? Tuossa on takana sen lämmitin ja siellä on se virro, siinä on se peili. Ai niin, peilin. Että peilin se. Ei tähän käyttää ne peilit, siitä että pitäisi olla se lyhäty lasista. Niin. Kato, ei voi pakko olla nämä. Lämpöhän arvoin jo pikkusen nousemme. Joo. Katoppa, siellä on jo jotain kelloa herättelee. Puhallin. Vähän sen tuntuu, ettei välttämättä tuu vipu ihan sallarysyntillä toon. Joo. Mitä mieltä siellä nyt on tuosta käyntiäänestä, kun mielit en sitä niin ymmärrä? Ainakin tyhjäkäntä kuulostaa nyt jo paremmalta. Nyt alkaa olla normaalisti. Nytkö on kaikki mukana? On. Miten te kuulette sellaiset? Että joku antaa eri ääntä. Mikäs tuo on? Pakokukki varmaan ottaa vähän resonanssia jonnekin, kun se on tuolla akselin pijällä. Ai jaa. Takimmanen tainnut on irti sieltä. Ai jaa. Nyt se rupeaa kummaa ääntä pitämään. Tässä on hieno yksityiskohta, tuo ikkuna tommonen.
Aika jännä pieni. Niin, tuo on aika jännä. Jenkkiautolusta tuli. Joo. Niin, tässä on vähän jenkkiä mallailtu. Tässä tyylissä. Kyllähän tää on kyllä uniikaalinen auto. Ai jaa. Ei oo Manta mukana, ihan sen oloinen toki. Ihan rentona. Rento kytkin. No pitähän se jotain remonttia olla sentään. Ei tulis mitään, jos olis ihan täydellinen. No niin just. Mutta lämpöhalaus. Ai jaa. Aini kytkimellä. Lämpöhalaus. Jaa. Tulta. Jaa. Tulta munille. Tää lämpöttää. Joo. Ei elä pinta.
Niin. Heiluu vähän, mutta se johtuu varmaan siitä, että kun tää auto heiluu. Ei mitään kuplimista niinku. Niin. Varmaan joku kerennyt jo polokasta, se on tuo tyyppin liikettä. En minä ainakaan polokasta. Ei, mutta silloin siellä jo. Jaa, niin joo. Minä kyllä katsoin, että yltääkö jalat polkiminen, mutta en polkaisu mitään. Koska ne ei yltänyt niin hyvin, että olisin voinut polkaisu. Mä en viittinyt siirtää penkkiä. Saapan nähdä. Miten lähden? Joutu käyttämään ihmistä. Joutu käyttämään, varma. Niin. Eli tätä en voi ajaa. Panelko Skari nyt sitä pyykkinä? Ei lähde mitään, on täällä hengi. Niin. Oh, elää paine enää. Hyvin mun. Heräs se manta liikkuu. Nytkö se heräs? Siis siinä oli vaan ilma. Niin. Vai muuten vaan heräs? Se heräs tämän pian manta liikkuu. No, mutta ilma on varmasti. Mukavasti lämmittää jo moottori. Kylmiä käsiä. On. On. Hyvin narisee. Pitkinen ilmaus. Ja katso näitä kanoja sillä välillä, kun Annia toi niille just äsken jyviä. Voi ku hyvää. En ole vielä jyviä ostanut, kun niitä yleensä ei aina kesällä ole tuolla, mistä me käydään nuo rehut. Nyt se ei tarvitse vielä ostaa, kun Annia toi niitä. Hyvä, hyvä homma. Nyt on isille uusi lelu. Vai mitä? Joo. Kyllä sillä leluja riittää. Mistä mulle saataisiin? Mulla on ompelukoneessa mainittu. Ilmarovi toimii. Kepas paine. Joo, tuo on. Ota uudelleen paine. Paine. Pohjassa. Joo, ja vielä. Paine.
täällä. Paine. Pohjassa. Vielä. Paine. Pohjassa. Vielä. Paine. Pohjassa. Tähän sillä riittää näistä, että miten kaksi. Pys tähän lisää. Ja pidä vielä vähän pohjassa. Se on ihan kova. Aa, se on tuo, niin, alasylinteri. Alasylinteri, se on ihan kova. Se meni ihan kova. Se meni ihan kova. Ja se on kyllä hyvä. Jossakin välissä niin. Hyväkin uutinen, mutta se on tota, tässä välissä ei vissi. Vintin nyt tällä hetkellä kyytti, ei haru tuli kuin enemmän. Niin, niin sitä minä tunsin, kun se meni ihan kato juntturaan. Joo. Se on vaan hapettu. Joo. Tämän juntturaa ihan. Juntturaa. Kyllä painet pyssyy kerta sisällä. Joo. Painet pyssyy sisällä. Ei pääse ulos. Painet pyssyy sisällä. Eikä sitten lähtekö tuon raaktorin kanssa ajamaan? Raaktorin perässä. Niin. Ja vaan pohjaa. No niin. Pohjassa. Ylhäällä. Ei pallauttanut. Nyt pallautu. Painanko? Painahan vielä. Pohjassa. Ylhäällä. Pitää laittaa vähän tänne. Tänne tuota. Sertsu. Sertsu. Anna sertsu. Missä sertsu? Sertsu purkki. Anna se. Mie annan. Siinä on sertsu. Hetkinen, missä sen tuon? Okay. Aina kohta äiti tulee. No niin, painahatpas nyt. Näys se. Ylhäällä. Joo, painahan vielä. Otappas ylös. Ylhäällä. Painahan pikkusen lisää. Hyvä, nyt löys se. Löys se. Entäs nyt pans? Löys se. Nyt se pallautti. Nytkö toimii? Pallautti. Mikä siihen sit tuli? Nestekin vaijuu! Vaijuu, kun mäntä tuli kokonaan pihaan. Aijaa! No perhana. Perhana senttä. Siis se on sillä ihan vähän puolikas. No. Tai semmonen vähän ylipuolikas. Pohjassa. Joo, löys se. Ylhäällä. Joo, panele vaan uudelleen. Pohjassa. Heillä pumppaile vaan, kato uudelleen, se tekee saman tien. Mitenkä se pääsee mäntätu? Nyt toimii hyvin. Kuulostaa nätiltä äänet, mutta... No, nyt toimii hyvin. Nyt on sen tultu. Ei jumita tuota ennen painetta. Ennen kuin jarru painetta. Niin. Nyt se rupesi. Kun jarru painii, niin polotasi, niin se on varmaan se mäntätä. Niin se on tuota... Miten se silleen pystyy tippumaan? Se tuolta ei tuolta... Anna. Pitäis mänta takas pallautumaan, kun jumittaa tuon alaa. Okei. Okay. Nyt se tuntuu hyvältä. Tähän tulee vielä ne. Kiva laitoista. Ei laitettu, kun... Ei laitettu.
Nytkö se lähti? Aeliuska. Pitäisikö mennä? Mitä se tuo Aila sanoo? No minä ihan vähän on kyllä siellä hyppään pois. Sille. Käyvän laatukyytiä otetta. Narise. Pehmeet on, pehmeet on penkissä. Olot täällä. Pehmeet oloinen täällä. On. Tässä on muuten käyttöjarrutkin. Jarrutti toimii. Okei. Okay. No en uskalla hirmu kovasti, että tässä on joku enemmän. Ei, eläkä aja muutenkaan kovasti. Ettei minun pelota. Ei miten tuttu se. Herraskyyti. Herraskyyti. Ihan kun se sinun rooli, se vanhempi. Samalla olo on. Hyvä tässä on ollut. Kopissa, jopa K-putki. Jos se vähän irti on, niin kolisseehan se tietysti. Muuten on kyllä niin. Kyllä on muuten mukavan oloinen auto kaikin puoli. Tässäkö se käännät? Vanhalla kääntöpaikalla. Siihen uskallat oikein peruuttamalla kääntää tässä. Meikäläinen aina toisinpäin. Ei oo kovat äänet sisällä. Ei se tämä hirmu paha ennen pitäis olla. Kissaa sit siellä. Ui. Vaijeri on leppi. Sitä vain. Se on sitä. Käsijarru vaijeri, niin kuin se äsken toimi hyvin. Äsken se ei ole tuskin, mutta on tässä kyllä on. Se muut on jarrut, hyvin. Niin. No se vaijeri oli sen verran vanha. Se ei ole vaarallista. Niin, tai olisiko se ollut niin vaihtunut jostain? Onhan se varmaan jo niin kuin on pitkään seisynyt. Pieni kahto sieltä. Joo. Se on varmaan tuulusta. Eikö se on tuonne flagerasille? Ai niin, se on tuulusta. Jätätkö se sen tähän sitten tuohon vai? Eli on jonnekin ihme suuntaan menee. Niin on. Eikö se toimi sähköllä? Se ei toimi sähköllä. Se on kyllä harvinaista. Se ei ole no. Kylmää käyttössä. Niin. Mut kyllähän ne peilit yleensä kun kerran laittaa, niin eihän niitä tarvi. Kovin usein. Jarrut toimii, nytkin toimii. Pientä säätöä. Pientä säätöä vaativa auto. Toimii. Kyllä nappas näitä toimii ja kaikki lämpömittarikin on noussut. Polttoainetakki on neljännes, melkein neljännes tankki. Sanonpa nyt se paljonko se oli se ajo. 176 000 tuossa. 176 000. Joo. Vau. Wow. Ruusunen on herännyt unestaan. Mutta ei tän nimeksi tuu Ruusunen. Siitä tulee aina mieleen se Susan Ruusunen. Se ei käy. Mikähän le tän nimeksi tulisi? Sitä ei tiedä.
se ei tule lämmön sieltä, ei näkyy kyllä lämpimälle kienen. Jaa, siltä ei oo tuo. Varmaan se on se hana. Niin, tuskinpä tällä talvella koskaan tulla ajamaan, mutta... Mutta se pitäähän se silti toimii. Tää liittyy jollain tavalla tuonne noihin. Kyllä vähän auki tuo paneeli on, jotta on joskus suoritettu siellä. Katso siellä. Ei varma. Koska tuota lämpö vippuu just. Niin. Hitaaksimerkkinen soi. Nupit on jonnekin hävinnyt, ei ole nupit kaakossa. Ei oo. Pienä kun on tommosia kromia juttuja, niinku tossakin tuo tupakan sytyttimen ympärille. Ja... Tässä ei ollut, kun tässä ei ollut ahetusta tuli näet. Joo. Mitä päivä yritti, kun on tämän? Se ei ole, kun ahetusta tuli näet. Kyllä ne nyt onnellisena ruplovaa. Kaikki toi. Kyllä, melkeinpä voi sanoa, että täydellinen auto. Niin nätisti käy. Kellokki on nyt oikeassa. Tässä on tällä käsikaasukkeella, joka on tämä vanhempi malli. Niin siinä on. On ja toimii. Kato! Toimii käsikaasu. Aika jännä. Tuota en ole ikinä tiennyt autossa olevan. Hirmu hyvin toimii. No, onpa erikoista. Mä tyhkänin sieltä mieleesi. No tuo on kyllä hyvä. Uudemmassa on sitten tuota lämpötilaan perustuva automaattinen tuo, mutta vanhemmassa on tuo tuommoinen. Joo. Kyllä on. Se vaan. Se vaan heräs hengen. Näin teki. Ja aika vähän. Loppujen lopuksi tosi vähän. Mie en päässyt ulos sitä äsken. Esitys on tuossa asennossa, kun sitä pitäisi periaatteessa. Nyt se ei pitäisi kyllä ottaa. Tämähän onkin vaarallinen auto. Kyllä siihen tullaan tuonne kahva erilainen tuntu, kun se on tässä aukevassa. Mutta ei tota, varmaan liikerata nyt niitä aukeaa. Jaa. Huhhuh. Minulla oli jo hätä, että mie en pääse ulos. Mä varmaan saattee vähän sisäpuolelle. Joo. Kaakin. Vaarallinen auto, se saattaa kaapata ihmisen. Joo, sinne pitää laittaa tuota lukko. Niin. Toppia välille. Semmonenkin löytyi siitä. Hyvä oli kyyti. Ei voi muuta sanoa. No nyt se on lämpimäksi asti pyörinä kuitenkin niin pitkästä niin. Aikaa. Niin on. Ajettu on. Se on nyt päässyt uuteen elämään tää auto. Ei voi mitään. Sehän piässä. Tekniikkahan näissä pelottaa. Niin. Pientä sipistelyä ja se on siinä. Että nuo jarrut on tuon niin verran hengissä. Niin. Käsijarru vairii varmaan jostain kohti ihan tuota... Olisiko hapettunut poikin, kun sä olet niin lähelle? Tai sitten se on ollut jo silloin, kun jäänä niin huonossa hapettunut. Niin. Se rapsahti kyllä ihan. Ihan kerrasta poikki. Hyvä, että se nyt teki sen. Niin. Kulttuurilla rapsahtaessa, niin se on huomattavasti hankala, mutta siellä häppii tulla. Niin. Semmonen. Tämmönen oli tämä homma. Ja nyt näkyy virtakin loppuvan sopivasti. Niin pimmeeksi näyttää. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Ensi kertaan.